Heissan kaikille! Tässä on minun Skyrimin Special Editioni, eli paranneltu 64 bitin moottori ja DirectX 11. Mitä tämä oikeastaan tarkoittaa? Tällä hetkellä muistia voi olla käytössä enemmän, eli vanhassa Skyrimissahan oli muistiraja 32-bittisyyden takia 3,2 gigatavua. Mutta sitten joku keksi kuinka se ohitetaan, eli SGHSE tai IMP tai joku vastaava, jolloin voitiin käyttää VRAMia eli videomuistia ja ohittaa tämä. Ongelmaksi tuli kuitenkin, että Windows 8 ja 10 rajoitti videomuistin 4 gigatavaan. Eli käytännössä palattiin vanhaan. Se muutama 100 megaa ei paljon merkitä. Itsellä on tällä hetkellä käytössä mittarin mukaan keskusmuistia 7,2 gigatavaa. Eli huomattava parannus edelliseen. Koneen koko muistimäärä on sitten tuo 16. Täytyisikin tarkistaa paljonko Skyrim vie sen, että onko käyttöjärjestelmä käyttääkö paljon muistia. Mutta siellä ei muuta oikeastaan ole päällä, jotenka ei se pakosti pahemmin vie. Noin. Mitä tässä on sitten etuna? Kun on 64-bittinen moottori, muistia voidaan käyttää enemmän, se tuo myös vakautta. Eli voimme odottaa erittäin mielenkiinnolla sisällissodan taisteluita, jossa on hyvin paljon osanottajia. Sen lisäksi luultavasti modiraja saattaa hyvinkin nousta 255 suuremmaksi. Toivon mukaan. Ja sitten vielä tämä DirectX 11 tuo mukanaan sitten omia hienouksiaan ja samalla sitten videomuistin raja 4 gigatavusta muuttuu suuremmaksi. Eli minunkaan ei tarvitse ajaa korttia puolitehoilla, kun on 8 gigatavua videomuistia. Mutta mikä tässä on sitten ongelmana? Modeja ei kauheasti ole. Pexmesanetista löytyy muutama modi. Sen lisäksi meillä on Nexuksessa modeja, jotka ovat SE-versioon sopivia. Mutta Skyrimin Skip Extenderistä ei ole vielä versiota. Siitä tulee joskus ja jouluna versio, joka toimii. Ja sitten taas kun Skyrimi päivitetään, saattaa olla, että menee vähän aikaa ennen kuin se toimii. Ja huomatkaa hienous. Ai, tuo susi. Ei se ollutkaan susi. Mä arvelin. Se oli Skiveri, niin se hyökkäsi. Sudet ynnä muut olennot eivät pakosti hyökkää, jos olet asentanut epävirallisen Skyrimin patsin. Tämä ongelma on tiedossa vaan patsin tekijällä ja hän on tekemässä uutta versiota. Mutta Skyrimissä on sitten yksi hauskuus. Nämä uudet tekstuurit ovat vain skaalattuja. Eli ei nämä oikeasti ole tehty mistään 4K2 tekstuureista, vaan ne on skaalattu ylöspäin jossain Photoshopissa ja vastaavassa, joten laatu on jäänyt hirveäksi. Itse käytän tässä tällä hetkellä vanhan Skyrimin tekstuurimodeja, mutta minkä tässä huomaa, pinta heijastaa näissä niin sanotussa Skyrimin Special Edition tekstuureissa eri lailla. Eli tässä on SE-tekstuuri ja tässä on modin tekstuuri. Mutta toisaalta taas nämä SE-version tekstuurit ovat niin karmeita katseltavaa, ettei sitä erkkikään kestä. Onko tämä nyt hienompi tämä kiiltävä pinta, kun vertaa tuohon tekstuuriin, niin oho.
Mutta mitä myös hyvää tästä on tullut, että käytetään uutta moottoria. Periaatteessa vanhassa oli, että kun näin vastustajan ja ammun nuolella, jos oli tarpeeksi kaukana, en pystynyt ikinä osumaan, koska nuoli katosi. Tällä hetkellä, jos näen sen, voin osua nuolella, koska nuoli ei katoa matkalla. Mikä muuten outona pitää sanoa, vaikka peli pyörii suurin piirtein 60 fps, niin välillä tulee hypätessä 5 fps tiputus. Kuten äsken joku tarkkasilmäinen huomasi, että se nykäisi. Tällä hetkellä ollaan 60 fps 16,6 millisekuntia. Aha. Kuolepas kiiverin piru. Ei ole vielä nuolimestariksi syntynyt. Ups, nyt mennään. En tallenna tätä peliä. Mutta tällä hetkellä itselläni on modeja käytössä vanhasta Skyrimista. Tässä on esimerkiksi Apasi Skyhair and E-Body. Olen sitten ajanut sen Nipscopin läpi ja niin edelleen tämän niin sanotun podin, mikä on virallinen nimi. Sitten täällä on myös hyvin paljon tekstuurimodeja, mutta tärkeimpänä on tietysti Sky Eye. Eli ei sitä normaali hirveätä valikkosysteemiä kestä Erkkikään. Sori Erkki. Sen lisäksi käytän hyvin paljon Piin modeja, eli muutan näitä paikallisia naisia vähän komeimmiksi, ei ehkä realistista, mutta eipä sitä jaksa katsoakaan. Eli tästä näkee, että käytän Special Editionia, koska modivalikko on suoraan täällä. Ja tämä on tarkoituksella laitettu tuo vesimodi, koska sitä ei kannata laittaa vanhasta. Tässä näette syyn. Veden virtaus on muuttunut. Tässä versiossa modit pitäisi avata ja muokata veden virtaussuuntoja, että ne saisi yhteen sopivaksi. Vanhojen mesheen käyttö vaikuttaa FPS:ään. Nekin olisi hyvä kääntää uusiksi. Tällä hetkellä itse en ole vielä pahemmin mesheihin koskenut. Tekstuureista nähtiin jo se, että niissä oli tämä kiltojuttu. Uudet tekstuurit kiiltävät, vanhat eivät. Itse en ehkä tuosta kiilosta edes niin paljon tykkääkään. Eli voi olla, että laitan kaikki tekstuurit vanhoilla, koska kyllä nuo on aika karseita. Katsokaapa jostain videosta kivitekstuureja vastaavia, tai jos aloitatte Skyrimin version pelaamisen, niin katsokaa Palanut puu. Tuli mieleen joku Amiga-peli. Nyt ei ole edes kaukainen kohde ja minä ammun luteja. Jaha.
Näin. Ja tuo yksi täytyy vielä tappaa, että päästään käyttämään latausajat. Eli kun puhuin latausajoista, no lopetetaanpa se nyt hakkaaminen ja mennään kartalle. Matkustetaan Livenwoodiin. Nyt ollaan Livenwoodissa, vei yllättävän kauan, mutta minulla on 10 gigatauua grafiikkamodeja. Katsotaanpas paljonko menee ja kun lataa kun menen sisälle. Näin. Ja Camilla kauniina. Mennään ulos. Ei kauaa kestä. Näin. Tosin muistin käyttö noussut jo 7,3 gigaan. Nyt on joku aapasiskaiheja. Olisi pitänyt arvata. Ja siitä oli ongelma. Ei ole ihan 100% sopiva aapasiskaihe. Ei olekaan muuten. Imoken on joku muu modi. Ei liity niihin. Imokenin pitäisi olla suoraan, kuten äsken. No, latausajat ovat todella nopeita verrattuna vanhaan. Itse käytän kyllä SSDtä, mutta silti. Nyt täytyy vain odotella, mitä modaajat saavat aikaa.